No meillä on tosiaan semmoinen ihan perinteinen maatila ja meillä on myös noita lehmiä, semmoisia Itä-Suomen karjan lehmiä. Ja sitten tuossa hevoshommissa meillä on hevosten pihattopaikkoja ja hevospalveluita, ratsastuspalveluita, maastoja ja ratsastetaan myös maneesissa. Ja sitten meillä on kaikenlaisia tämmöisiä hevoselämysjuttuja, kuten rekiajeluja. Oikeastaan joo on. Että Hertsi on kyllä käynyt kerran täällä mainoskuvissa. Täällä Pompalla kuvattiin rekihommia, mutta siitä nyt on jokunen vuosi. Ja ei tämmöisessä näin virallisessa ei ole oltu ennen. No yllättävän hyvin, että kyllä aika paljon jännitti silloin, kun oltiin lähössä, että mitenköhän tässä käy. Mutta kyllä ne ihan siis ovat niinku sopeutuneet tähän hässäkkään ja yllättävän vähän ovat pelänneet noita kameroita ja muita. Että aina kun vaan tilanteet sille heille näytetään ja valmistellaan. Niin. No tää on ollut kyllä tosi mielenkiintoinen kokemus, että me oltiin tosi innoissaan, kun me päästiin tähän hommaan ja onhan tässä nähnyt, että mitä tää elokuvan tekeminen käytännössä on. Ratsastushommassakin, niin eipä siinä kauheasti treenattu, että se olihan he siis aikaisemmin harjoitelleet, mutta aika lailla ne heittäytyy kyllä hetkeen.